Tuohan joku näytille, tuo. Ks, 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 ks. Tule. Tuo näytille. Tuo näytille. No niin, sieltä tuli taas hiiri. Tule, tule. Ks, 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 ks. Hei, tuo näytille se. Tuo näytille vähän kato. Katsotaan minkälainen se on. No niin, tänne vaan. Hei, tänne vaan. Katsotaan minkälainen. Tollanen hiirulainen tuli taas tässä yön. Yön tuota mittaa. Joo, hieno on, syö pois vaan. Syö pois vaan. Syö, syö vaan. On tosi hieno sait. Voi että sentään, tosi hieno sait. Kyllä on hieno. Hieno metsähiiri on kuule. Mikäli eikö nyt onkaan sitten. On hieno hiiri on. Tosi hieno saitissa. Okei, herkut on miukulla suussa kuule nyt on. Herkut on oikein kuule kissalla suussa. Sen verran hyvää ruokaa on kuule tarjolla, et voi että sentää. Kyllä nyt kelpaa kuule, kissan kelpaa. Mutustella. Mutustella kelpaa, kyllä on semmoset herkut, että ei mitään rajaa. Kyllä metsästysonnea nyt riittää. Niin. Metsästysonnea riittää kuule. Joo, tässä on silleen jännä aina, kun mä olin menossa just katsomassa elokuvaa tossa ja miuku tulee taas ikkunasta sisään ja ajattelin, että maukuu jotain, no maukukoot siinä yksinään ja sit alkaa taas sellainen epämääräinen nauku, niin ei mä ajattelin, että nyt se löytyi taas jonkun äkkiä ylös ja kamerat valot päälle. Niin. Eihän se nyt pitkään taas kestä sitten. Pitkään se ei taas kyllä kestä, siinä on häntä taas viimeisenä ja kyllä se haisee ihmeelliselle toki. Niin. Siinä ei joku pitkään mennyt, kun se katosi tänne jonnekin yllättäen kuule. Yllättäen katosi johonkin. Menikö? Niin, yllättäen katosi vaan johonkin se. Johonkin päin maailmaa katosi. Joo, sinne se katosi taas sitten. Ei ole mitään jäljellä. Joo. Tämmöstä. Se on kyllä mielenkiintoista, kun ruvetaan miettimään, että kissa löytää se evää jostain tuosta lähistöltä ja tuo sisään sen niin näytille ja sit vasta vetää, että se ei vedä sieltä paikan päällä, että se on pakko niin tuoda tänne. Oli hieno eväs. Onneksi olkoon, Miuku vaan. Olit hieno saaru. Niin. Miukulla on metsästysvietit kohdallaan. Häh, onko? Niin. Viennit on kohdallaan. Joo. Tässä just elokuvaa kattelen ja mietin justiinsa tossa, että mä varmaan joudun virittämään semmosen pistokkeen tohon. Mä teen tohon semmosen boksin, missä on liitännät ja se menee sit johtokourun kautta sitten tänne semmosen pienen kourun kautta ja sit menee tuolta tonne vahvistimeen. Et mä saisin kuunneltua elokuvat sitten niinku näitten kajuttimien kautta. Nyt on aika alkaa pikkuhiljaa tässä, kun on isommat remontit on saatu, niin aika alkaa panostamaan tämmöisiin pieniin yksityiskohtiin ja mukavuuteen ja äänen toistoon. Tässä ihan kun nää saa olla kiinteitä asennuksia, näitä tarvii purkaa niinku vuoden päästä, niin se on niinku helvetin hyvä homma. Helvetti, kun tuo kärpäinen ei kuollut vieläkään. Se on hyvä homma, kun näitä ei tosiaan tarvii purkaa, niin. Voi miettiä vähän näitä äänihommeleita tässä nyt kerrassaan sitten tuota, mutta se sitten joskus nyt me jatketaan elokuvien tsekkailuja. Sipsit odottaa valmiina tossa ja kissa ei syötävää.